Kaikki tervetuloa kanavalla YME ja tämä on Eelis vs Jevgen koripalloottelu. Toi on Eeliksen maali, toi on Jeven maali. Kori. Siis kori. Eelis tarvii 3 maalia voittoon, Jevgen tarvii 5 maalia voittoon. Ja ottelu alkaa nyt! Yksi, 0 Jevgenille. Ja Eelis menee. Ohittaako Jevgenin? Ja yli menee. Ihan sama ne sanoo. Kaksi 0 Jevgenille. No niin, ja nyt jatkuu. Pikku paussi oli äsken. Melkein. Jevgen skillailee. No niin, ja pallo on haettu jälleen kerran Eelikselle. Eelis yrittää skillata. Ja Jevgen saa pallon. Ja jatkuu Eelikseltä. Tilanne 3-0. No niin, ja jatkuu. Jatkuu 4-0 Jevgenille. Ei saa kävellä pallo kädessä. No niin, ja 4-1 Jevgenille ja peli jatkuu. Jevgen skillaa. Kenestä meni yli? Musta. Eeliksen. Musta. Jos musta niin aloite. Anna sit pallo. Jatkakaa. No niin. Eelis menee, ei saa kävellä pallo kädessä. Tilanne 4-2 Jevgenille ja peli jatkuu edelleen. Voittaako Jevgen vai voittaako Eelis? Se jää nähtäväksi. Jokaisella jäi yksi maali. Jevgen tarvii vielä yhden samoin kuin Eelis. Tuleeko se? Ei tullut. Tuurit. Ei. Nyt kaikilla anna kuule. No niin. Ja peli jatkuu. Onko se viimeinen kori? Anteeksi. Okei, se oli harjoitus. Sekin oli harjoitus. Ei nyt oikein. No, sekin oli pieni harjoitus. Ja nyt on oikein. Ja se oli kori.
Ja voittaja on Jeve. Nyt, mikä se oli se rangaistuksen pariin. Eli 10 minuuttia kurissa. Moro. Anteeksi. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Kaikki terve Anteeksi. Kiitos kun katoitte. Tilatkaa kanava. Ja se on moro.